Hello, hyvä katsoja siellä. Tervetuloa tänne katselemaan ja kuuntelemaan Yksin kotona Dorka, meidän jouluspesiaali kommenttiraidalla. Eli täällä puhuu Joona, hei vain, hei. No tähän pitää alkaa totta kai tällä partavesi poskiin jutulla. Sehän on siinä alkuperäisessä leffassakin ja se on siinä leffajulisteessa, kun se makaula ja kulkin vetää, niin se kädet siihen poskille. Jotenkin se on eka asia, mikä mulla tulee mieleen, kun ajatteleekin vaan yksin kotona, niin yksin kotonaa. No, niin. Tulee jotenkin mieleen heti se. Sehän on ihan se perusjuttu. Tää on muuten taas siitä erikoinen Dorka-video, että tää on käsikirjoitettu. Eli mä oon ihan oikeesti tehnyt tähän käsikirjoituksen. Ja mut se on vähän semmonen välttämätön juttu, kun tekee vähän tämmöstä pidempää videoa. Ja jossa nyt varsinkin oli mukana nää Pekka ja Anton ensimmäistä kertaa Dorka-videolla, niin on aina kivempi näyttää muillekin sitten, että tämmönen tää olisi nyt tää leffa, tämmöstä me oltaan nyt tekemässä. Ja on kivempi antaa jotain konkreettista luettavaa. Ja myöskin kun tehdään tämmöisiä kohtauksia, missä on vuorosanoja, niin vaikka annoin tietysti Pekalle Antonille vapauden improvisoida oikein paljonkin, niin mutta silti on hyvä, että pysyy se jonkinlainen juoni kasassa, että on niitä vuorosanoja. Ja on ne laput siinä kuvaustilanteessa, niin niitä voi sitten aina katsoa, ottaa vähän taskusta ja silleen, että miten se nyt menikäs se laini siinä. Pystyy ajattelemaan niin kuin kuvina sitä tekstiä silloin, kun se on oikeasti kirjoitettu paperille. Helpompaa niin kuin niin. Lyhyissä videossa ei aina sitä tarvi, kun jos on vaan semmoinen idea ja silleen, että suurin piirtein nyt sanotaan näin ja mennään näin ja tullaan tuolta. Mutta suosittelen käsiksen tekemistä kyllä, jos tekee vähänkin tämmöistä pidempää, missä on paljon niinku liikkuvia tekijöitä. Se auttaa kyllä tosi paljon. Varsinkin kun mä teen sillä lailla kaiken niinku itse lähinnä nyt silleen, että kuvaan ja valasen ja on niinku tavallaan nyt sitten ohjannut ja käsikirjoittanut, editoinut näin, niin se on monta palasta ja kaikki pitää olla jotenkin hallussa ja koittaa pitää niitä käsissä ja silleen niinku. Muutamia tämmöisiä efektejähän tässä nyt on, vähän sähkösysteemiä sun muuta. Mä teen myös toisen videon, semmoisen making of videon, missä mä kerron vähän niistä. Ja jos jotakuta kiinnostaa nähdä tarkemmin niitä efektejä, että miten niitä on tehty sun muuta, niin kirjoittakaa niistä kommentteihin, niin minä voin ehkä nyt vastailla sitten niihin ja ehkä tehdä myös jotain muuta videoa. Aika simppeleitähän niin nyt silleen oli noin efekti tossa, mitä nyt on. Sitten tässä vähän myöhemmin, kun mä nyt pääsen sitten karkuun tuolta noilta rosvolta ja menen pölliin sen auton. Siinä oli vähän haastava tuolla ulkona, niin kun kuvaa tiellä, autotiellä, ihan tämmönen omakotitaloalue. Aina on haastavaa se, kun menee niitä muita ihmisiä siellä autoja, ja tuossa meni yksi Aura-auto just tuossa, Aura, eli oli tullut vähän lunta, niin varsinkin kun kaksin kuvaa, ja varsinkin jos yksin kuvaa, niin silloinhan se on niinku vielä haasteellisempaa. Kannattaa varoa niitä muita ihmisiä ja olla niinku mahdollisimman vähän tiellä ja olla kaikille ystävällinen ja silleen, niin silloin saa paljon aikaan aina asioita. Mutta joo, oli kyllä kiva tehdä tämmönen vähän pidempi video, tämmönen, vaikka se vie aina aikaa ja pitää tehdä käsikirjoitusta. Sitä mä kirjoittelin nyt, no mä itse asiassa tän sain aika nopeasti kirjoitettua. On se kuitenkin kiva tehdä tommonen juonellinen, mihin saa jonkinlaisen draaman kaaren oikein kehiteltyä. Joku pieni yksittäinen video, semmoinen sketsin pätkä, niin se ei ole välttämättä aina niin semmoinen palkitseva jotenkin itselleen. On kiva haastaa itteensä aina tehdä tämmöisiä niin kuin mahdollisimman aina suurta ja niin kuin semmoista hienoa ja vähän semmoista leffameininkiä. Mä yritän aina meidän sketseihinkin saada jonkinlaista niin kuin tarinaa aina, niin se on aina jotenkin kivempi silleen jotenkin. Ja sitten taas vastapainoksi tehdä sitten ehkä niitä ihan niin kuin aivottomia ja tosi lyhyitä juttuja ja kylän kaikkea. Mut hei, tää video meillä loppuu. Kiitos kun katselit ja kuuntelit. Toivottavasti tästä oli jotain järkeä.
Katsokaa making of video vielä. Siinä on vielä tarkemmin näistä videon eri kohdista jotain höpinää. Kyllä mulla tätä juttua riittää. Näin on. Mutta hei, nähdään ensi kerralla ja moi moi!